Tämä on ehkä näkyvin merkki siitä luonnonkatastrofin asteella olevasta ongelmasta, mitä meitä kiusaa tällä hetkellä. Nyt tuttuu se kokoskassi. Kuulit kyllä. Harlikat ja mokot. Tämä on hienoa. En tiedä näkyykö se kamerasta, mutta tämä on niin kuin tähän olisi kaadettu maaliin. Tältä näyttää sinilevä ongelma Lihdin kirkon rannassa. Vesi vaan.